Hei, olen Suomen Omakotiliiton toiminnanjohtaja Marju Selander ja tervetuloa takaisin ajankohtaisten kuulumistemme pariin. Omakotiliiton toimintahan kohdentuu pientaloasukkaisiin ja vapaa-ajan asukkaisiin. Olemme mukana Suomen ympäristökeskuksen Syken mökkeilyn hiilijalanjälkihankkeessa, jota rahoittavat maa- ja metsätalousministeriö, ympäristöministeriö, saaristoasiain neuvottelukunta ja Suomen ympäristökeskus. Hankehan on saanut ideansa yhdestä Suomen Omakotiliiton jäsenjärjestöstä, Vapaa-ajan asukkaiden liitosta. Tavoitteena oli saada lisää tietoa, miten mökkeilystä hiilijalanjälki oikein muodostuu. Tämä laskettiin nyt siis ensimmäistä kertaa Suomessa ja lokakuussa saatujen tietojen mukaan mökkeilyn hiilijalanjälki on kotitalouksien vuoden 2021 kulutuksesta noin 3%. Parhaillaan Sykessä rakennetaan laskuria, jonka avulla jatkossa jokainen voi laskea oman mökkeilynsä hiilijalanjäljen. Suurin osa päästöistä aiheutuu liikenteestä, eli matkasta mökille. Liikenteen jälkeen toiseksi eniten vaikutuksia aiheutuu sähkön kulutuksesta ja sen jälkeen tavaroista ja palveluista. Lisäksi asiaan vaikuttavat esimerkiksi veneily, mökkeilyn varustetaso, mökkeilytavat ja ajat. Tästä syystä eri tavalla mökkeilevien hiilijalanjälki vaihteleekin suuresti. Tulosten perusteella tehtiin 3 erilaisen mökkeilevän perheen tarinat hiilijalanjäljen muodostumisesta. Korhoset Espoosta mökkeilevät Savonlinnassa, Mäkiset Jyväskylästä lähimökkeilevät Laukaassa ja Virtaset Turusta mökkeilevät merellisesti Kustavissa. Voit tutustua tarinoihin ja poimia parhaat 9+1 vinkkiä ilmastofiksuun mökkeilyyn Omakotiliiton verkkosivuilta. Tapaamisiin jälleen!